Heippa. Iida Amanda Makeup haastoi minut tekemään tällaiset 7 kuolemansyntiä haasteen. Ja tämä on siis kosmetiikkaan liittyviä. Ja ekana on kysymys, että synti on ylpeys ja kysymys liittyen siihen on, että mikä kauneustuote saa sinut tuntemaan itsesi erityisen kauniiksi ja itsevarmaksi? No, se on varmaan huulipuna, koska mä en sitä kotona yleensä käytä ja sitten kun sitä laittaa, niin se on vähän niin kuin ekstra, että tietää, että nyt mennään johonkin, kun on oikein huulipuna. Ja sitten toinen synti on kateus. Mitä ulkoista piirrettä, jota itse et omaa, karehdit kaikkein eniten? No, se on ehdottomasti vyötärö. Mulla on vyötärö, mutta mä en enää muista, mihin se oli. Mutta mä ajattelin sen kyllä etsiä tässä piakkoin. Ja kolmas synti on viha. Mitä kauneustuotetta vihaat? No, se on ehdottomasti nämä. Tämä näyttääkin ihan jotain kirjoitusvälineeltä. Ihan järkyttävä. Mä en käytä näitä. Tämä on siis ripsien taivuttaja. Ja vihaan sitä yli kai. Muut menee pinsetit sun muut, mutta tuo ei vaan ei käy. Sitten neljäs synti on laiskuus. Minkä tuotteen tai kauneusrutiinin jätät useimmiten käyttämättä tai tekemättä laiskuuden takia? No, mä en varmaan laiskuuden takia niinkään, vaan ajan puutteen, mutta ehkä se on sitten, että mihinkä sen ajan haluaa käyttää. Että jalkavoide on sellainen, mikä jää usein laittamatta, että hyvä, jos kerran viikossa muistaa, mutta sitten voi tehdä sen pussitempun, mikä oli siinä mun tipsivideolla. Eli laittaa jalkavoita ja sitten vaikka pakastepussit siihen päälle. Ja siihen sitten vielä villasukka ja antaa olla hetken, niin se niin kuin syvä kosteuttaa sitten jalat. Että sitten ei niin haittaakaan ehkä, vaikka ei sitä ihan joka kerta muista laittaa. Tai ehdi tai on niin laiska. Sitten viides synti on ahneus. Mikä on kallein kauneustuote, jonka omistat ja entä halvin? No, kallein on varmaan, mä en tiedä onko tää kauneustuote, mutta tää Chanelin parfyymi. Ja halvin on varmasti joku MUAIN, eli Makeup Academyn tuote. Eli niitä sai jotain vähän yli eurolla. Niin se on, täytyy olla niistä sitten joku. Ja kuudes synti on ylensyönti. Onko sinulla useampi kappale jotain tiettyä kauneustuotetta ja jos niin mitä? Mulla on kaikkia useampi tuote, mutta ihan mitä on kaikista eniten on niin kuin värikosmetiikka, että huulipunat ja luomivärit, koska niitä on kiva ostella eri sävyisiä. Ja sitten, no, tuossa keväällä mulla tuli sellainen, että mulla oli todellakin tämä yleensyöntivaihe mennyt vähän yli, että mä annoin puolet näistä pois. Eli ne, mitä näkyy siellä mun Make Collection videolla, niin niitä oli siis vielä puolet enemmän. Ja nyt tää taas meinaa vähän lipsua, että niitä tuloo tilautua. En tiedä miksi. Mulla on niinku 25 huulipunaa ainakin, että, ja yhdet huulet, mitä voi punata, niin luulisi, että riittäisi. Mutta eli sitä harrastan, yleensyöntiä joka alalla. Ja seitsemäs on himo. Jos sinulla olisi rahaa ostaa mikä kauneustuote tahansa, minkä ostaisit? No, mulla on tuon Chanelin kanssa joku kieroutunut suhde, että mä tiedän, että mulla ei ole varaa niihin, että ne maksaa monta kymppiä, siis yksi tuote. Mutta niitä mä haluaisin, mä himoitsen niitä, niin kuin tää synti on, että mulla on muutama parfyymi ja nekin mä oon saanut lahjaksi ja
Sitten mulla on yksi alennus kopasta löytynyt Sanelin kynsilakka, mutta haluaisin niitä lisää. Ja tietysti sitten Mäkkiä mä haluaisin kokeilla ja mä nyt sainkin tilattua niitä vähän edullisemmin yhdeltä palstalta, niin pääsen niitäkin sitten kokeilemaan. Mutta vastauksena viimeiseen on Chanel. Ja mä haastan. Tää oli mun mielestä tullut ensin Miss Annielta Iida Amandalle, joka sitten haastoi minut. Ja mä en nyt tiedä, onko Maano jo haastettu, mutta sen mä haastan. Ja sitten kaikki beauty-gurut, ketä tätä katsoo, niin haastan teidät kaikki. Ja jätä tuohon alle vaikka viesti, että oot tehnyt tästä videon, niin mä käyn katsomassa sen. Ja ehkä muukin sitten käyvät. Elikkä tällaisia syntiä tällä kertaa. Hauskaa syksyn jatkoa ja heippa!